Moi! Mun nimi on Tuomas ja tällä videosarjalla mä esittelen meidän itse rakentaman matkailuauton. Tässä ekassa osassa käydään läpi vähän millainen tää auton runko on, mistä on lähdetty liikkeelle, ja tulevissa osissa sitten mennään tonne asunto-osaa, käydään sähköt läpi, vesijärjestelmät sun muut. Mä koitan tehdä tällaisia aika lyhyitä videoita, koska kaikki ei välttämättä tykkää kaikista kohdista ja mulle on itselle helpompi tehdä lyhyitä videoita. Tää auto on Citroen Jumper vuosimallia 2015 ja tarkemmalta malliltaan tää on H3 L4, eli se tarkoittaa sitä, että tää on korkeudeltaan 2,7 metriä korkea, joka on korkein malli, ja L4 on pituus, joka on 6,4 metriä. Eli tää on pikkusen isompi malli kuin mitä normaalisti matkailuautot, jotka tehdään tähän samaan alustaan, on. Tältä puolelta auton kylki on täysin umpinainen, eli ei olla lisätty mitään ikkunoita. Me ei niitä haluttu, ja ne ei olisi edes mahtunut. Ne olisi vienyt seinältä tilaa, jota me haluttiin käyttää muuhun tuolla sisällä, jonka vuoksi tää on sitten umpinainen, tää kylki. Sitten takaa löytyy alkuperäiset ikkunat. Niille me ei olla tehty yhtään mitään. Ei mitään tummennuksia, ei mitään. Ne on täysin kirkkaat nuo ikkunat, ja se on semmonen, mikä me myös haluttiin. Koska me halutaan nähdä ulos ja ikkunat saa sitten tarvittaessa peitettyä yöksi, niin miksi niitä tummentaa. Ja sitten toinen kylki. Täältä löytyy ainoa tunnistettava, tai mikä tekee tästä matkailuauton, niin on toi maasähkön pistoke. Eli saadaan sähköä pistorasiasta, sähkötolpasta autoon tuotua. Ja sitten on tällä puolella sivuikkuna, joka on myös siis alkuperäinen. Sitten tuolta katolta löytyy aurinkopaneelit ja tommoset työvalot, joita käytetään silloin kun ollaan parkissa pimeällä, niin voidaan käyttää noita ulkovaloina, ja kattoluukku ja takana on toinen ilmanvaihto räppänä. Auto hankittiin meille syyskuussa 2021 ja silloin syksyllä alettiin purkamaan tätä autoa, mutta etelässäkin tuli kunnon talvi ja oikeastaan päästiin sitten siinä huhtikuussa 2022 rakentamaan kunnolla tätä autoa ja rakennusaika kesti tonne syyskuun loppuun asti, ja rakennettiin oikeastaan kaikki illat, viikonloput, kaikki vapaa-aika mitä vaan oli ja siinä kesällä sairastettiin koronakin, mutta silloinkin oltiin työmaalta pois, vaan olisiko ollut 3 päivää, oli molemmat poissa, että muuten rakennettiin yhtä soittoa tätä autoa, ja sitten tämä muutos katsastettiin lokakuun lopussa 2022, eli tämä on ollut nyt matkailuauto käytössä semmoisen 1,5 vuotta. Ja sitten vielä vähän tekniikasta. Niin tässä autossa on
2,2-litrainen dieselmoottori, 110 kilowattia on tehoa, 150 hevosvoimaa ja 6 vaihdetta löytyy. Silloin kun tämä auto hankittiin, niin vähän jännitti, että miten toi moottori jaksaa näin isossa autossa, mutta meillä ei ole kyllä ollut mitään ongelmia. Toki kiihtyvyys on mitä on, mutta hyvin jaksaa ylämäät, aina päästään liikkeelle ja pysytään ihan liikennevirran mukana. Ja kulutus meillä on ollut semmoista 9,5–11 litraa 100 kilometrillä. Se oli itselle vähän yllätys, että ne kulutukset on niinkin kovia, kun en ole oikeastaan aikaisemmin matkailuautojen kanssa ollut tekemisissä. Ja me ajetaan yleensä semmoista 85–90 riippuen nopeusrajoituksesta. Et se kulutus ei ole mitenkään kauhean matala, mutta ei se ole poikkeuksellisen kovakaan. Ja tässä autossa kun on korkeutta, niin tuuli kyllä vaikuttaa paljon ja talvella vaikuttaa kulutukseen, kun on vepasto ja takatilan lämmitys on myös dieselillä, niin silloin pahimmillaan kulutukset on 12 litraa satasella, mutta siinä pitää huomioida se lämmitys, että jos ollaan 20 päivää kovilla pakkasilla parkissa ja ajetaan 50 kilometriä suuntaansa, niin silloin se keskikulutus on kova laskennallisesti. Ja sitten ollaankin jo ohjaamon puolella. Tässä on kuljettajan puoli. Ohjaamoon me ei oikeastaan olla tehty mitään muutoksia. Ainoat mitä ollaan tehty, niin vaihdettiin kumimatto kangasmattoon ja tuohon askelmalle lisättiin kangasmatot. Ja ne on ollut kyllä tosi hyvät, kun ei jäädy talvella sitten toi askelma semmoiseksi liukkaaksi ja ei pääse vesi valumaan sinne alapuoleisiin rakenteisiin niin. Ja mitä täältä löytyy, niin tää on ihan perus auton ohjaamo. Valoviiksi, vilkut ja sen alla on vakkariviiksi. Vakkariviiksi. Se on kyllä semmonen, että itellä ei ole ihan 1 eikä 2 kertaa, kun on vakkarin laittanut päälle, niin on vahingossa laittanutkin vilkun päälle. Ja ratissa on vähän nappeja siinä, en tiedä miten näkyy ja sitten ollaan lisätty tohon päälle toi tabletille ja puhelimelle telinen navigointia varten ja tulee sillä joskus otettua videokuvaakin tosta ajoaikana. Ja sitten täällä on sellainen, saadaanko me se tosta kuvaa, ehkä jotenkuten näkyy, niin tuohon keskelle ollaan lisätty tommonen lokerikko. Et tässä autossa on aivan käsittämättömän huonot, varsinkin kuljettajalle, säilytystilat. Ei ole oikein mitään paikkaa kynille ja nenäliinoille ja mitä nyt tarvii ajoaikana tavaroita, niin ei ole oikein mitään paikkoja, niin tommonen ollaan lisätty. Ja sit siellä näkyy meidän kesän ikkunapeitteet, mitä käytetään kesällä ja sitten alkusyksyllä, loppukeväästä, mitkä tulee tähän tuulilasin sisäpuolelle. Siellä on tommonen heijastava pinta, niin se kyllä vaikuttaa tosi paljon tohon auton sisälämpötilaan, kun saadaan nuo ikkunat peitettyä ja yöllä pimentää mukavasti autoa, kun saadaan nuo ikkunat peittoon. Sitten talveksi meillä on termopeite tohon ulkopuolelle, mikä on ihan pakollinen varuste kyllä minun omasta mielestä, jos talvella aikoo reissata, että
se lämpöhäviö näistä auton normaaleista laseista on kyllä niin kova, että se peite on lähes pakollinen hankinta ja siinä on sekin hyvä, että tuulilasi ei jäädy silloin kun se peite on siinä ja sinne ei sisäpuolelle myöskään kerry kosteutta niin se on kyllä semmonen, me hankittiin se melkein heti alussa, ekaksi talveksi heti. Renkaista muutama sana, eli kesärengas näkyykin siinä kuvassa meillä, eli meillä on ihan tavalliset maantiekäyttöön tarkoitetut renkaat ja ei olla koettu tarpeelliseksi mitään nappularenkaita, että tää on kumminkin etuvetoauto ja mitään maastoajoa tämmöisellä autolla ei lähdetä ajelee, että kaikki tiet ollaan selvitty näillä renkailla. Ja talveksi meillä on sitten nastarenkaat. Itse on vannoutunut kitkarengasmies, mutta tähän autoon nastat on kyllä ihan ehdottomat, että kun tää on etuvetoauto, niin tällä jää kyllä talvella vähän joka paikkaan jumiin ja se pitää huomioida ihan risteysajossakin, että liikkeelle lähdöt voi olla todella hitaita. Että tossa pääsiäisen aikoihin käytiin täällä pohjoisessa reissuja. Jäätiin syötteellä tasaiselle parkkipaikalle jumiin. Päästiin kyllä siitä itse pois, mutta liikkuminen oli kyllä todella hidastetta. Se pitää aina huomioida. Ja semmonen, mikä näissä renkaissa, kun on muutamat renkaat tähän ostellut, niin aina pitää muistaa rengasliikkeessä sanoa, että millaiseen autoon se on oikeasti tulossa, että painoluokat on sitten kohillaan, että meillä taitaa olla näissä kantavuus niin 1000 kilon luokkaa per rengas, joka on ollut aika passeli. Ja yksi mikä myös vaikuttaa huomattavasti yllättävän paljonkin sekä kulutukseen että ajettavuuteen, niin on rengaspaineet. Sen on tässä nyt huomannut viimeisen vuoden aikana, kun on seuraillut niitä vähän tarkemmin, niin silloin todella suuri merkitys. Ja takana me ollaan pidetty semmoista 5,5 baaria ja edessä semmonen 5,1 baaria painetta, että se on ihan selkeä, jos vaikutus ajettavuuteen ja kulutukseen, jos paineet on siellä lähellä 4,5, niin sen kyllä huomaa.